haastevoiton. Oh no niin, my god, kato, AK! Joo, molemmilla tuli samaa mieleen. Tervetuloa. Nyt ollaan täällä ensimmäisellä viikolla. Luuttiklubia. Viikkohaaste lähtee käyntiin. Eli meillä on tälle viikolle annettu viikkohaaste. Ja meillä on yksi peli, joka meidän pitäisi niinku porukalla saada läpi. Eli me aloitetaan tänään AK:n kanssa. Sitten me jatketaan Emmin kanssa vähän illemmalla myöhemmin. Ja sitten se jatkuu aina seuraavana päivänä. I can tell you more about animal orbs. Mä en näe sitä, kun mun nimi on edessä. Mennään eteenpäin. Tätä pitää vähän speedrunnaa kuitenkin tätä peliä. Miten tässä on tutoriaalia? Nää on ne tutoriaalit, ne hahmot. Oh my god. Oh no, the princess air. Help! Help! Mikä on tää ääninäyttely? Tää on yhtään kiusallinen ilman musiikkia. haista huilu. Let's go. Oh my god. Ja nyt me ollaan vähisee, että... Heti vaan vähisee. Tää ei järkee. Ui, omena. Tuu hakee omena, tossa on heltti. Jätän kaleikeita. Joo, okei. Ah, no, terve. Fuck you. Väärä suunta. Noniin. Ja sit takas tänne ja alkaa sitä alusta. Jee! Mä nukkuu. No annetaan niin nukkuu. Turhaa tosi epäystävällistä herättää. Ei, onko pakko? Okei. Venä, okay. Mä aivastan tän päälle. Toi yks nukkuu vieläkin! Hei jumaa. Ovi auki! Me tultiin kyläilee. Ootteko keittänyt kahvia? Pullakin maistui. Oho, me luultiin, että se oli bossi, mutta sit bossi olikin vasta tulossa. Mat, ota sä edes, mä otan takaa. Ei sillä ole kilpi. Ui, ei oo enää. Mä en tykkää olla eessä. No mitä? No niin. Se alkoi dokaa. Apua. Give. Hyvä. Ai yes! We did it! Woohoo! Oh my god. This is actual loot. Okay. Hei, sakset. Mitä? Aha. Oliko sää niinku main prinsessa? Tapellaanko nyt prinsessasta? Me leikit tapellaan prinsessasta! Oh my Älä god! Et sä tappele nyt mua vastaan! Tästä saat! Kuoliks mä? Mä oon niin pahallinen tinke, mut... Winner! Chicken dinner! Oh my god! Pöllöp! Se katkas! Oh my god! Mitä tapahtuu? Apua! Help! Nyt on paha! Nyt on vähän paha! Kieltämättä nyt on vähän paha! Oh no! Noniin, paskannahan nyt vähän. Menen suihkuun. Oi! Mikä tää on? Okei, se ei ollutkaan se pahassu. Me aloitettiin erittäin hyvin AK:n kanssa tänään ja me jatketaan tätä peliä Emmin kanssa. En mä huomenna. Aamulla aloitetaan Ryskän kanssa. Aamulla, kello 15. Oh my god. Striimaajan aamu, kello 15. Pelasiks mä? En mä kato kontrollit, toi on erittäin hyvä vinkki. Mä kuolin taas! Mitä toi? Mitä se piti jotain jumppaa? Voi ei, mitä mä kuolin taas? Joko kuoli. Saa vaan ovenaa yes. Täällä. Hyvä! Hei! Jätikö sä mut sinne? En! Voi tehdä noin! Nyt mä en kyllä pärjää. Ei! Tuu takaisin sieltä! Jätikö mut hakee vielä? Ei! Mä haluan sut takaisin! Ei! Ei toi ollut! 2 hours later. Pitää katsoa joku tutoriaali tai jotain. Tätä on pitänyt grindaa niin paljon, että meistä tulee ihan voittamattomia. Joo, joku mega ulti. 1 eternity later. Nää muut jotenkin. Me tehtiin se! Nyt jos tulee joku, niin mä en niinku... Ei! Ja samaan tien kanveesiin. Never mind! Eihän me päästykään tätä läpi. Never mind! Aika. Nyt. Saakeli. Oliks sä sanoit, että oli tässä please. Oh my. Ei, älä nuole mua. Nousu päässä. Ei. Hakkaa. Mene pois sieltä. Ei, me kuolemme. Jätetäänkö tohon? Kyllä. Mappia on vissiin Emmi ja Tinke ja sinä ja Tinkekin pelaan. No joo, mä ja Tinke jäätiin tähän ja Emmi ja Tinke ei saanut tätä vedettyä läpi, mutta me hoidetaan tää nyt niin, että helisee vaan. Kato, jäätä! Nice! Onks mä mais? Mä oon mais. Kokeilepa sitä, että sä... Ei vittu, älkää antako liikaa vastuuta! Missä mä olen? Mikä on Y-näppäin? Y on ylöspäin.
Y niinku ylöspäin. Y niinku ylös. Mulla ei siis Xboxin ohjaan, ei oo mitenkään tuttu. A niinku alas. Nää menee oikein, mutta sitten X niinku ksaseen ja B niinku boikea. Kato, kato, mikä kombo! Nyt ryskä, keskitytään vain häneen. Älä keskity kehenkään muuhun. Jos löydät itsesi hakkaamassa jotain muuta, sano anteeksi ja keskity tähän. Anteeksi! Eiku en hakannut. Ei vielä. X! Mikä on X? Oikeesti? Se on ksaseen! Ai niin. Siis tää peli ei mikään vitsi siinä mielessä, että tota... Tässä ei oo mitään hauskaa. Äijähän tekee damakea ekan kerran ne. Elämässä. Kato, ja hullua damakea! Leiju! Näin se tehdään! Pari iskua! Näin, Nyt homma rupees toimimaan. Oota, mä otan. Mikä toi? Älä, ota! Hei! Olipa hyvä. Näin, let's go. Sulla oli täynnä HP:t! Pelaa yksin, kuule. Minä rupeen juomaan tässä. Mihin sä menit? Koita arvaa, missä mä oon. Arvaatko mitenkään? Sulla sojottaa joku tatti sieltä, niin arvaa. Juoppa rangaistukseksi sitä likasta vettä. No, kiva, vähän. Kiva rangaistus. Vähän Pasilan viemäriä. What up, AK-fani? AK-fani, huomenta tännekin. AK vissiin meni tänne pylvään taas kirjautui YouTubeen. Käyttäjällä AK-fani. Huomenta tännekin. Miten se huomasi niin nopeen, että AK-fani tuli? Ei, paro! Me ei paljon tehty damaa kesin ekalla kerralla. Ampuu prinsessaa. Help! Oi varo! Mut sit rämpöt alkaa... Mitä? Vittu, älä selitä! Ei! Oh no. AK! Ryskä! Sinä! Kertoiko mä aloittaa tää alusta? Ei välttämättä. Tässä on, välillä tulee checkpointteja kyllä. Mut se oli hyvä duuni. Oli, mutta me oltiin todella lähellä voittoa. Venä on AK-fani laittoi ryskän piikkiin, meni kyllä. Siellä kyllä AK-fani, älä oikeesti. Chatissa lukee AK is the real deal. Ryskä, joo. Mulla on kauhea yskä. Ei oo käppi, AK-lt löytyy säppi. Okei, kuka se lähettää lainia? Se oli keksi. Kova. Se parhaat riimit keksi. Taisi tulla meille tässä exit. Joo, tää on ihan hyvä peli ja sopivasti haastama. Tää lowkey natsai. Lee. Okei, saatiin tää kunkku kiinni. Noniin. Kunkku. Saa maistaa. Omaa lääkintään. Hei, mä menin vaan hei, siinä on reliikki toi kaukoputki. Jee. Yeah. Otetaan vittu isoin IQ käyttöä, mitä meillä molemmilla on. Mulla on 10. Ouch. Mulla on 14. Ohohoho. Siinä on tiiminäinen minun makuuni. Siellä on se reliikki. Ja tonne pitäis päästä. Ja aika on 6 minsaa. Ja tähän tuli joku... Oi, ja okay. Meillä ei oo edelleenkään niitä... Ei, älä tuu siihen, älä tuu missään nimessä, tää vitu toukka söi mut. Leivä, me hakkaa oikeelle tuota ovea, oisko se? Oikeelle! Tää tuli tähän. Sali, mä menin. Hei! Me päästiin se! Yes! Haaste voittoon. Oh my god, kato, AK! Joo, molemmilla tuli samaa mieleen. Mitä? Nyt ei voi muuta sanoa kuin... Ootas. Pikku kuoppa toho. Ja sitten... Tinken muistolle. Tuli pieni väsy Tinkelle. No mä kato kupsahdin tonne. Toi lumipenkka on vaarallinen. Jos sinne käy nukkumaan, niin se on ikuinen uni. Tinke on helossa! Kato! Morjesta! Huh! Ei! Hyvä! Sä pelastit meikät! Joo. Herää nyt! Hei herra! Ota! Pääsitkö herättää? Varo! Vielä! Oh fuck! Nyt on todella paha! Ei! Mitäs pizza? Teikä ollut ohjaamossa vissiin nyt muutamia päiviä ja nyt pääsit jo sieltä seuraavalle tasolle, eli kellariin. Kiva. Joo. Ne päästiin. Ja se on siinä. Päästiin. Huh. Ois tää nyt pahaa jää samaan kohtaan uudestaan. Kumpi mä muuten oon näistä? Joo. Nyt. Se on siinä. Nois. Se on siinä. Kunnon musat pauhaa. Luttiklubi antaa teille mielen rauhaa. Nyt taistellaan prinsessan meikä sydämestä. Meikä soppaa kauhaa. Ja nyt on todella jännitteinen tilanne. Vihreä löystää ampumisnappua. Kumpi ottaa prinsessan sydämme ja pizza löytää ensimmäisen kerran ampumiseen. Nyt on kova meininki. Oi, nyt meikä on myrkyssä. Ja pizza ottaa meikä nokoset. Meikä on pikku nokka unilla. Nuin, sanoo vaan. Nuin. Ja siihen iski sensuuri päälle onneksi tollain. Leijuja testaa taikaa! Paineta no, takaa näppäintä! Hei, saatana!
Mä painan kaikkea. Mä yritän. Jää nyt! Mutta mä en tiedä, että pelataan Dark Soulsia tänään, mutta yhtä sitkeä bossi on kuule. Kato, nyt rupes menemään hyvin juustoperille. Ei. Juustoperille. Lapio! Heitä se jäihin. No vittu mä laitan sen. No niin. Heininkiä. No niin. No niin. Oota, ammu sitä uudestaan jäällä. Änyte nyt. Kyllä. Taaksepäin. Änyte nyt. Kyllä. Änyte nyt. Ei. Kyllä. Änyte nyt. Änyte nyt. Änyte nyt. Ei. Nyt akku. Nyt on ikäällä koko aivon kapasiteetti käytössä. Mutta nyt tulee aivan järkyttävä seuraava. Ei, vaan se painuu taivaan tuuli. Ja otetaan sitä aaseen. Sä ajat helikopterilla vaan maata pitkin pizza. Näköjään. Näköjään. Kato, kato. Oh, mitä? Just oli, että luuti aika! Jep. Eipä ollu! Nyt ylös sitä, pizza! Nyt ylös sitä! Noniin! Ilmaista! Huomita, ei ole kauan mennyt, kun ne pääsi ylös. Ei liittynyt meikä suorituksiin mitenkään. Vaikka tekee kipeää, se ei haittaa. Ihanaa rottaset, ihanaa! Miks mä hyppään tohon? Mulla on millihoopäitä. Sun kannattaa käydä melkein nyt tässä välissä maissa. Et mä voi herättää sut. Nyt! Maissa! Taktiset erot painaa täällä. Maailman epäreilun peli oikeesti. Me ollaan hakattu 18 bossia. Tätä ilmatilaa hallitsee meidän helikopterit. Nyt se tulee! Mitä mä nyt sanomaan? Jep! Lentävä sirkkeli tulee. Mitä siitä te? Oi, oi, oi! Nice! Hei! Complete tuli the game! Nyt sä oot olla lähellä. Oi, oi, oi. Onko viikko haaste läpi? Loppu! Motherfucking textit!